Hyvät ystävät, me ollaan kokoonnuttu osoittamaan tukemme Israelille ja vastustamaan jatkuvasti kasvavaa antisemitismin aaltoa. Niin uskomattomalta kuin se tuntuu, niin Israelin 7. lokakuuta kokeman brutaalin joukkomurhan jälkeen antisemitistiset hyökkäykset on lisääntyneet räjähdysmäisesti ja myös länsimaissa 100%. Ja antisemitismin aallon kanssa rinnakkain kulkee Israelin olemassaoloa vastustavien tahojen yhdistyminen. Heti Hamasin hyökkäyksen jälkeen alkoi länsimaissa myös mielenosoitukset, joissa vaaditaan Israelia luopumaan Hamasin vastaisesta taistelusta. Niissä on huudettu Israelin tuhoamista tarkoittavaa joesta mereen iskulausetta ja vaadittu Israelin tilalle vapautettua Palestiinaa. Ja nyt länsimaissakaan juutalaiset ei enää koe turvalliseksi käyttää juutalaisuuden tunnusmerkkejä. Turvajärjestöt synagogissa ja juutalaisissa kohteissa on täytynyt länsimaissakin vetää aivan huippuunsa. Israelin ulkoministeriö on joutunut antamaan matkustusvaroituksia jopa eurooppalaisiin kohteisiin omille kansalaisilleen. Ja Yhdysvaltain kampuksella protestien takia juutalaisilta on estetty tai rajoitettu pääsy yliopistoalueelle heidän turvallisuutensa takia. Ei ole mikään ihme, mutta että Iranin johto on julkisesti ilmaissut tukensa näille Yhdysvaltain protesteille.